Aha, honey. Hello! Tervetuloa uuden Bujo-videon pariin. Tässä videossa mä teen helmikuun Bujon, eli tää on tällainen Plan With Me-video. Ja heti alkuun mä haluaisin sanoa, että lopussa on arvonta, joten kannattaa katsoa video ihan loppuun asti. Kiitos kaikille, jotka lähetti näitä Bujo-kuvia. Mä en valitettavasti saanut laitettuun, tiettekö, noita kaikkia kuvia, koska mä sain ihan hirveästi DM:iin tonne Instagramiin. Mutta mä pyrin aina laittaa nyt tästä lähtien jokaisen videon alkuun näitä kuvia. Eli jos te haluatte lähettää teidän Bujosta kuva, joka on samanlainen teema, mitä mä oon niinku tehnyt mun Bujo-videoissa, niin lähettäkää mulle IGC, Insta-direen kuva, ja muistakaa ottaa sillä ylhäältä päin kuva, ja mahdollisimman selkeästi ja mahdollisimman niinku, hyvä valaistus. Ja mielellään neliönmallisena se kuva, niin sitten mun on helpompi lisätä se tähän. Ja joo, mennään sitten heti Plan With Me-videon pariin. Mä näytän jotenkin tosi apaattiselta tossa äsken. Mut anyway, mä näytän nyt nopeet teille nää edelliset sivut. Mä oon itseasiassa lisännyt tähän juttuja. Esimerkiksi tällainen sivu kuin Vuosi pikseleinä. Tää on siistiä nähdä vuoden lopussa, millainen mieliala on ollut vuoden aikana. Ja sitten mä tein tällaisen palkkiosivun, eli niin kuin yhteistyöstä paljon on saanut rahaa ja mitä yhteistyötä on tehnyt. Ja tähän vasemmalle tulee, mitä mä haluan tehdä vuonna 2019. Sitten alkaakin nämä tammikuun sivut. Mun mielestä tämä oli oikeastaan tosi söpö teema. Mä tykkäsin tosi paljon siitä, että mä käytin tuollaista ruskeata lahjapaperia tässä hyväksi. Ja mitäs muuta mä haluaisin selittää? Niin, tämä muistot-sivu. Se on vielä kesken, koska tammikuu on vielä kesken. Mutta mä oon tehnyt tällainen muistilapu, että mitä kaikkea on tapahtunut, niin sit mä muistan niin kun tulostaa kuvia noista jutuista ja laittaa kaikkia tarroja ja niin edelleen. Mä tein pieniä Bujo-ostoksia ennen kuin mä aloin kuvaa tätä Bujo-videoa, eli mä ostin tällaisen paperin puristimen vihdoinkin. Mä en tiedä, ootteko se huomannut, mutta mä oon aikaisemmin käyttänyt mun puhelinta painona, eli mä oon laittanut niinku vihon päälle puhelimen, jottei noin sivut alkaisi liikkuu, niin vihdoinkin mä sain hankittuun ton puristimen. Ja oikeasti, jos teille ei ole tollaista, niin mä suosittelen ostaa. Ja tosiaan siis helmikuuta ollaan nyt tekemässä, ja tää on eka kerta, kun mä tein sillä lailla, että toi otsikko ei ole isosti, vaan se on sillä lailla vähän pienemmin, ja mä tein tuollaisen jättikokoisen kalenterin. Ja tuohon tulee pinkillä Sivellin tussilla tuollainen varjostus, ja mä siis ostin tuollaisia Sivellin tusseja tuolta suomalaisesta, ja hitsi mä rakastan tätä tekniikkaa, mitä mä teen nyt, eli mä niinku rakastan yli kaiken tehdä sillä lailla, että mä käytän valkoista geelikynää, ja parhaiten se näkyy tietenkin, jos on musta pohja. Ja sitten mä aloin tekemään noihin laatikoihin palloja, pinkkejä palloja, ne tulee siis oikeaan alanurkkaan, ja sitten siihen valkoisella geelikynällä kirjoitin päivämäärän, ja heti tähän alkuun mä haluaisin sanoa, että mä kirjoitin noin päivämäärät aivan väärin. Tuossa mä laitoin torstaihin, että se on ensimmäinen päivä, mutta oikeasti perjantai on ensimmäinen päivä. Mutta onneksi mä sain korjattua ton virheen helposti. Ja mä mietin, että kiinnostaako teitä nähdä sellainen video, missä mä näytän, miten mä korjaan bullet journal virheitä, sillä musta tuntuu, että mä tosi usein, mulla tulee joku kirjoitusvirhe, tai sit mä en ole tyytyväinen sivu, ja sit mä vaan repäsen sen sivun, niin musta tuntuu, että mulla on tosi hyviä ideoita näyttää teille, niin kertokaa tonne kommentteihin, jos teitä kiinnostaa. Sitten tuohon sivuun tulee tuollaisia pieniä sydämiä ja vielä pienempiä palloja, ja noi sydämet siis värjätään pinkeiksi ja mustiksi, ja osa jätetään valkoisiksi. Ja mun mielestä on tosi söpön näköistä, koska tuossa oikeassa kulmassa, tai tuossa sivussa oli tilaa, niin sit toi on kiva, että tulee tollanen sydän tollai, koska tässä kuussa on siis ystävänpäivä, niin sen takia tää teema on tällainen pinkihtävä. Lopuksi mä vielä lisäsin noin mun menot. Tossa ei ole vielä mun kaikki menot, että mulle on tullut lisää kuvaamisen jälkeen. Mut joo, tällä näyttää siis tää kansikuva. Vähän erilainen kuin aikaisemmin, koska aikaisemmin mulla on ollut tosi iso otsikko, ja sitten ei välttämättä edes tollaista kalenteria. Sitten seuraavalle sivulle tulee trackerit, ja mä yritin taas aika samanlaisella fontilla tehdä ton otsikon molemmille sivuille, eli vasemmalle tuli unirytmi ja oikealle sivulle tuli tracker. Siis mun pitäisi harjoitella kirjoittamista. Mä haluaisin niinku parantaa mun käsialaa, mutta
Joo, pitäisi vaan jotenkin, tiettekö, tehdä aikaa ja harjoitella oikeasti kirjoittamista. Mut joo, tuohon tulee siis noita sydämiä taas. Se, niinku, se on niinku toi teema. Ja sitten vasemmalle puolelle sit tulee tää unirytmijuttu. Eli pystysuunnassa on päivämääri 1-28 ja ylhäällä on kellonajat 20-15. Ja sitten tuohon tulee toi boksi ja siihen siis merkataan, milloin on mennyt nukkuun ja milloin on herännyt. Sitten on tämä tracker-sivu, ja siis mä tällä kertaa haluaisin näyttää, kauan mulla oikein kestää näiden tekemisessä. Mutta joo, sitä ennen mä näytän yksittäin, miten mä oon tehnyt. Eli mä tein pinkillä otsikon, tai ton taustan tohon otsikkoon, ja sitten valkoisella geelikynällä ja kaunokirjaimilla tein otsikon. Ja nyt te seuraavaksi näette, kuinka kauan mulla on mennyt näiden trackereiden tekemiseen. Siis mä jotenkin ajattelin, että mulla menee vaan 10 minuuttia, mutta oikeastihan mulla meni yli puoli tuntia näiden tekemisessä. Mutta vaikka nois menisi hirveästi aikaa, niin mun mielestä se on sen arvosta. Mä tykkään ihan hirveästi, että jokaisella asialla on oma boksi, eikä sellainen, tiettäkö, taulukko. Ja hei, mä itse asiassa keksin just teille toisen kysymyksen. Tykkäättekö te, että kun mä äänitän näitä bujo-videoita, niin tykkäättekö te siitä, että mä puhun sillä hetkellä, kun mä piirrän, niin tosi tarkkaan kerron, mitä mä oon tehnyt sille sivulle? Vai onko teille fine, että mä hölötän tässä jotain juttuja, jotka tietenkin liittyy bujoon, mutta ei niinku just niinku siihen kohtaan, mitä mä juuri sillä hetkellä teen? No niin, sitten seuraavalle sivulle tulee mieliala, ja mä tein tuollaisen mieliala sydämen. Siis mulla on ollut tää idea niinku viime maaliskuusta lähtien, ja mä oon oottanut, että tulee ystävänpäivä kuukausi, ja nyt vihdoinkin mä sain toteuttaa tämän. Ja tosiaan siis tehdään tuollainen sydän, ja noi ulkoreunat tehdään sellaisella paksulla tussilla, ja sitten noi sisäkohat tehdään kuitukärkikynällä, ja jaetaan toi sisäosa 28 numeroon, osaan, ja siis numeroidaan noi kaikki osat. Ja alas tulee sitten noi mielialavärit, ja mulla on siis tollasia pinkkejä ja liiloja sävyjä, ja 6 eri mielialaa. Tuohon seuraavalle sivulle tulee helmikuun ensimmäinen viikko, ja siis mä en ollut tyytyväinen, miten mä tein sen viikon, ja itse asiassa mä tein pari muutakin viikkoa, niin mä leikkasin ne sivut irti siten, että mä jätin kuitenkin pari senttiä tolleen ylimääräistä, ja sitten tollasella kiiltävällä washi-teipillä mä teippasin ton osan tolleen piiloon, niin mun mielestä toi näyttää ihan siistiltä, että tossa on tollainen kultainen osa. Näette seuraavaksi, miten mä oon tehnyt sitten noin viikonpäivät, mutta täältä tulee näyttää lopputulos, tällainen spoileri tähän. Mut joo, sitten mennään noihin viikonpäiviin, ja nytten kuitukärkikynällä tehdään ääriviivat siten, että ne viivat tulee ihan niinku reunimmaisiin pisteisiin, eli mennään ihan ulkoreunaan. Ja mä haluaisin tähän heti alkuun sanoa, että mun noi viivat ei ole suorat sen takia, koska mulla oli siis toi kamera ja valo sillä vähän niinku tiellä, niin mä en oikein nähnyt, mitä mä tein, niin noi on ihan vinksin bonksiin. Ja sen takia mä välillä haluaisin kuvaa niinku tiettäkö bujovideon ilman, että mä kuvaan, koska se on niinku paljon helpompi tehdä. Mulla tulee paljon parempi käsiala. Mut okei, nyt mä taas puhun ihan muuta. Sitten noi laatikot piti siis jakaa 4 osaa. Ja sitten tehdään noi päivämäärät tolleen. Tossa on niinku tollainen laatikko, ja sit sen alle tulee laatikko, joka on siis tollainen varjostus. Ja sitten tehdään tavallaan taas niinku samalla fontilla, mitä mä oon niinku tuossa aikaisemmin käyttänyt, niin noin viikonpäivät. Ja sitten tuollaisella sivelentussilla vedetään tuollaiset viivat. Ja näette nyt seuraavaksi, mitä mä oon tehnyt ilman kameraa, ja nämä näyttää paljon paljon paremmilta, siis noin viivat on suorat. Mä huomasin, että mä oon joka ikinen kerta kirjoittanut lauantain väärin, mua ärsyttää, mutta mä en jaksanut sit korjata virhettä, että ihan sama. Mulle se on selkeää, että se on lauantai. Sitten tuohon jää yksi tollainen sivu tyhjäksi, niin mä kelasin tehdä tällaisen random-sivun. Eli tähän laittaa randomeja juttuja, mitä ikinä keksii, vaikka voi piirellä tai en mä tiedä. Ihan sama, mitä ikinä keksii laittaa. Niin mä laitoin heti tuohon alas sitten seuraavan kuun kuukausinäkymä, eli maaliskuun, koska mulla kävi sillai tammikuussa, että mulla oli jo suunnitelmia helmikuulle paljon. Niin kuin oikeasti paljon paljon suunnitelmia, ja sitten ne melkein unohtui, niin sen takia mä tein nyt maaliskuun valmiiksi tähän, niin mä voin nyt merkata tohon
valmiiksi, mitä juttuja mulla on sitten maaliskuussa, niin ei tarvii niinku oikeesti muistaa niitä ulkoa. Tälle random-sivulle mä kelasin kanssa niinku piirellä huvikseen jotain juttuja ja ehkä niinku kirjoittaa ajatuksia tai niinku seuraavan kuun bujoteemaa harjoitella. Itse asiassa mä oon jo keksin, mitä mä teen seuraavalle kuulle, ja se on ihan mahtava idea. Ja sitten tulee vika-aukeama, ja mä teen taas samanlaisella fontilla noi otsikat, ja näihin kanssa tulee ääriviivat, niin tää teema pysyy samana. Mä oon niinku viime aikana pohtinut, tai siis tajunnut, että mun nää teemat aina niin samat, tai noi layoutit, kaikki jutut on tismalleen samat joka kuukausi, niin mun pitäisi oikeesti tyyliin seuraavasta kuusta lähtien tehdä eri tavalla. Esimerkiksi tää rahankäyttösivu, se on niinku tismalleen samanlainen kuin viime kuussa. Ja jotenkin, en mä tiedä, mä vaan tykkään, miten mä oon niinku keksinyt nämä mun jutut, niin sen takia mä en halua vaihtaa. Mut sit toisaalta mä haluaisin olla sillä lailla, tiettäkö, monipuolisempi. Mut joo, tähän taas tulee tismalleen samat jutut, mitä viime kuussa ja edellisissä kuissa on ollut, eli rahankäyttö. Nyt mä oon jakanut tän viikoittain, että on viikko 5, viikko 6 ja niin edelleen. Ja tässä jatkuu tää pinkkiteema edelleenkin, ja valkoisella geelikynällä on taas kirjoitettu noin jutut. Ja sitten tuohon muistoja helmikuusta, niin siinä käytetään tuollaista glitter-lahjapaperia tuollain niin kuin taskuna. Ja mä ostin tän ennen joulua Tigerista. Mä en enää tiedä, myydäänkö näitä, mutta mun mielestä tää sopii tuohon teemaan, koska mulla oli tuossa aikaisemmin sitä glitter washi-teippiä. Tässä sitten oli tää helmikuun bujo, ja tässä tuli tosi niinku, en mä tiedä, musta tuntuu, että mä piirsin liian vähän, että täytyy oikeasti ensi kuussa piirellä enemmän. Musta tuntuu, että mun niinku bujot on just tosi sellaisia simppeleitä, että niissä ei oikeastaan ole mitään. Niin täytyy nyt jotenkin alkaa panostaa enemmän ja tehdä niinku piirellä enemmän. Hitsi, mä oon tosi innoissani tästä mielialajutusta. Siis mä en malta odottaa, että pääsee värittämään noita. Ja noista viikkojutuista tuli oikeastaan aika simppeleitä. Ihan ok mun mielestä, että olisi voinut ehkä koristella enemmän. Sitten mä kans tykkään ihan hirveästi, että mä oon alkanut tehdä tuollaisia muistoja jokaisesta kuusta. Ja mun mielestä toi tasku on niinku ihan sika hyvä idea. Ja joo, tässä sitten oli mun bujo. Siinä sitten oli helmikuun Plan With Me -video. Ja nyt loppuun tulee arvonta. Ja arvonnassa tällä kertaa on 50€ lahjakortti suomalaiseen kirjakauppaan. Ja syy, miksi mä valitsin just suomalaisen kirjakaupan, on se, että siis lähes kaikki noin bujotarvikkeet, mitä mä oon hankkinut, niin ne on suomalaisesta kirjakaupasta. Niin mä ajattelen, että toi on tosi hyvä lahja jollekin, joka, tai siis kun mä en oikein tiedä, mitä te tarvitte, niin sit se on kiva, että voi itse päättää, mitä haluaa ostaa. Eli sä voit tuolla lahjakortilla ostaa bujovihon, tusseja, kyniä, tarroja tai jopa vaan kirjoja vaan. Et ei ole välttämättä pakko ostaa bujotarvikkeita. Ja sä voit osallistua arvontaa tällä tavalla, eli tilaa tää kanava ja laita ilmoitukset päälle, tykkää tästä videosta. Ja viimeinen vaihe on se, että kommentoi tonne alas, miten sä aiot käyttää sun ton lahjakortin, eli mitä tuotteita sä haluisit ostaa. Ja kerro myös siihen kommenttiin joko sun IG-tilin nimi tai sitten sähköpostiosoite, niin mä pääsen ottaa suhun sitten yhteyttä, jos sä voitat. Arvonta-aika on tähän asti, ja sitten sen jälkeen mä otan yhteyttä voittajaa, ja mä voin kirjoittaa voittajan nimen tonne infoboksiin. Mä laitan tonne infoboksiin listan bujotarvikkeista, mitä vois hankkia suomalaisesta kirjakaupasta. Esimerkiksi mulla tosi usein kysytään, mistä se mun vesisivellin homma on, niin se on suomalaisesta kirjakaupasta. Niin laitan tonne infoboksiin listan suomalaisen tuotteista, mistä mä tykkään tosi paljon, mitkä niinku auttaa bujoilussa. Ja joo, muistakaa sitten laittaa myös bujostanne kuviin mulle Instaa, DM. Ja tässä oli kaikki tällä kertaa, ja nähdään seuraavalla videolla. Bye bye!